Sano se kun käy. Käy. Morjesta. Me ollaan promomassa Kartellin kesäkauden avajaisia. Meillä on nyt semmonen yllätys teille, että meillä olisi tämmönen Kartellin dekki, Tampere-dekki gripillä. Ja meillä on tämmönen Kartellin lahjakortti 40 € arvosta. Settiä voi tulla Kartelliliikkeeseen tonne noin ostaa mitä ikinä haluu. Ja me mennään nyt vaan piilottaa nää johonkin tonne Tampereen mestoille. Katsotaan nyt mihin me päädytään, mutta siis niinku nää lähdetään viemään. Se joka näkee tän videon ja käy hakeen ne, niin nää on sun. Ehkä nää jopa kummakin, en mä tiedä onko nopea, mutta käydään tsiikaan mitä meille käy. Ollaan ensimmäisellä pudotuspaikalla, tänne tipahti 40 € lahjakortti. Jos näet mesta missä me ollaan, niin tuu hakeen täältä. Siis semmosella juttuna, että se on piilotettu. Et joutuu vähän etsiä, mut siis täältä se löytyy. 40 € lahjakortti. Piilotettu. Johonkin tänne. Etsi. Ja se on siinä. Mä oon niin huono näissä. Toi oli ihan loistavaa. Yeah! Kesäkauden avajaiset, vaikka tää on ihan vielä kesä oo. Tuolla vikalla mestalla Tampere-dekki plus grippiä tänne. Tsekkaa mikä mesta. Mä käyn piilottaa tän dekin nyt. Dekki on piilotettu. Käy tsekkaa mistä löytyy. Tampereen dekki for free. Ja muista torstaina Apec Hallilla kesäkauden avajaiset. Siellä nähdään. Se on moro.